Mä olen Sara Strömmer, mä oon laulaja ja lauluvalmentaja yrityksessä Strömmer Vocal Coaching. Ja mä tarjoan erilaisia äänenkäytön valmennuspalveluja kaiken tasoisille laulajille. Mä oon itse huomannut, että opin parhaiten käytännön kautta, eli tekemällä tuli niitä onnistumisia tai epäonnistumisia. Jos esimerkiksi joku laulutekninen juttu menee päin mettää, niin mä yleensä sitten etsin siitä asiasta tietoa, ihmisen anatomiaa tai erilaisia laulutekniikoita. Niitä on maailma pullollaan. YouTube on täynnä erilaisia how to do it yourself -ohjeita. Ja mä yleensä etsin kaikkien näiden tietojen keskeltä sen, mikä palvelee mua parhaiten. Ja samaa käytäntöä mä toteutan myös mun lauluoppilaiden kanssa. Mä tiedostan, että jokainen laulaja on erilainen ja siihen laulusuoritukseen vaikuttaa niin henkiset kuin fyysiset asiat. Ihan, että oot sä syönyt kunnolla vai onko sulla ollut vaan huono päivä, oot sä stressaantunut. Eli mä kohtaan jokaisen lauluoppilaan erikseen ja katon, että mitkä on ne asiat, mitkä vaikuttaa juuri tässä kyseisessä laulajassa. Ja sitten me lähdetään purkaa sitä, että jos on joku lauluteknillinen ongelma, niin mä osoitan ne, mitkä mä ajattelen, että on nämä oppilaan haastekohdat. Ja sitten me lähdetään niitä purkaa. Koska tämä lauluvalmennus on niin yksilökohtaista, niin mä yleensä käytän niitä työvälineitä, mitä kukin mun lauluvalmennettava tarvii. Eli jos joku kaipaa ihan vaan pienosäästystä, että hän voi harjoitella tällä akustisesti laulamista, niin silloin mä opettelen sen biisin, mitä tarvitaan. Tai jos joku haluaa opetella joku vähän vaativamman hevistyken ja sitten saada sitä niin kuin äänivallia myös sinne taustalle, niin silloin me yleensä hyödynnetään myös PA-kamoja. Eli ihan sen niin kuin mukaan, mitä se itse lauluvalmennettava tarvitsee. Lauluvalmentajana mä haluan luoda mun valmennettaville turvallisen ympäristön, missä voi kokeilla omia rajojaan ihan turvallisesti ja sitten niin, ettei kukaan tuomitse. Eli jos tehdään virheitä, niin niille voidaan yhdessä nauraa ja niitä voidaan sitten yhdessä analysoida ja miettiä. Eli kaikki on sallittua siinä, mitä me tehdään, kunhan se ei niin kuin aiheuta äänelle mitään haittoja. Eli se, että me tehdään asioita turvallisesti ja oikein. Laulaminen ja lauluäänen kehittäminen on tosi paljon mekaanista harjoittelua, mutta se, mitä mä haluan ihmisille myös tuoda tässä mun lauluvalmennuksessa, on se, että se nautinto ja ilo, mikä siitä voi tulla, että se ei ole pelkkää suorittamista. Lauluvalmennus sopii siis ihan kaikille. Eli olit se sitten vasta alkaja, innokas suihkussa laulaja, aktiivinen karaoke-harrastaja tai jopa kokenut konkari tuolla esiintymislavoilla, niin aina voi tulla päivittämään tietoa, oppimaan uutta, jakamaan ajatuksia ja mielenkiinnon kohteita. Eli mä oon siellä sitä varten vähän niin kuin siltana laulutekniikan ja ihmisen välissä. Mun valmennustapa voi olla välillä niin henkisesti että fyysisestikin haastava. Tää johtuu siitä, että mä välillä jopa vähän vaadin mun oppilailta sitä rohkeutta kohdata ne omat haasteensa ja omat pelkonsa. Se ei ole kaikille ihan itsestäänselvä asia, muun muassa jos kärsii esiintymisjännityksestä, ja se on itsellekin todella tuttu asia. Eli sekin on semmoinen asia, mikä ei tavallaan koskaan poistu, vaan sen kanssa vaan pitää oppia elämään ja tulemaan toimeen. Vähän niin kuin rakastamaan sitä epätäydellistä osaa omassa itsessään. Moni mun valmennettava on miettinyt, että mikä on onnistuneen laulusuorituksen takana. Ja mä tykkään yleensä verrata laulusuoritusta myös urheilusuoritukseen, sillä se ei ole pelkästään siitä kiinni, mitä korvien välissä tapahtuu, vaan myös siitä, miten sun keho jaksaa. Siinä välissä, kun sä juokset töihin ja sieltä kauppaan ja kotiin tekemään askareita ja sit sulla on harrastukset ja muut, niin sitä unohdetaan pysähtyä kuuntelemaan kehoa ja kysymään jopa itseltä, että miten sä jaksat, miten sä voit tänään. Jos sun keho on väsynyt ja energiatasot alhaalla, niin myös se laulusuoritus on aika sen mukainen. Ja tällaista tietoutta mä pyrin rakentamaan myös mun valmennettaville. Eli mä pyrin antamaan mun lauluvalmennettaville niitä työkaluja, millä voidaan aina auttaa itteensä sitten vaikeissa kohdissa. Ja että sä voit
oppia arvioimaan sen, että miten sä jaksat fyysisesti. Että jos rupeaa energiat loppuun, niin riittääkö se, että sä vaan syöt joku pienen eväksen tai tarvitset vähän enemmän energiaa, vai onko se semmoista väsymystä, että auttaisiko siihen kohtaan vaikka jotkut pienet päikkärit. Mun oma lauluhistoria alkoi jo ihan ala-asteelta, musiikkiluokalta, eli siellä mä oon ollut kuorossa monta vuotta. Mutta sitten sen kehittyminen siinä, niin siinä oli vähän taukoa välissä. Eli mä sitten vasta 2011 vuoden alussa etsiydyin semmoiselle klassisen lauluopettajalle kuin Hanna Lammille. Mä en ihan silloin tiennyt, että mitä mä haluaisin itse opetella, niin mä vaan aloitin jostain. Mutta se tuli aika nopeasti selväksi, että mä oon enemmän tämmöisiä heavy rock mimmejä, että joku voisi ajatella pop-jatsi-puolta sen sijaan, että klassista puolta. Niin Hanna Lammi sitten ohjasi mut eteenpäin Complete Vocal Technique-sertifioidun opettajan Kaisa Huotarin hoiviin. Ja Kaisa sitten perehdytti mut ekaa kertaa tähän Complete Vocal Technique laulutekniikkaan. CVT kautta mä oon oppinut paljon laulamisen fysiikasta ja se on todella yksityiskohtaista, että siksi mä voin suositella sitä kaikille muillekin. Siellä paneudutaan tosi paljon niin kuin siihen, että mitä sun kehossa tapahtuu silloin, kun sä laulat. Ja se on antanut mulle ainakin todella paljon tietoutta ja työkaluja oman instrumenttini kontrolloimiseen. Mä käytän CVT-oppeja jonkun verran omassa lauluvalmennuksessa, mutta se, että asioilla on pelkästään niiden nimet ja mä tiedän mistä saan minkäkin äänen, niin se ei aina kerro koko totuutta. Eli kun meillä on kaikki erilaisia ihmisiä, me tarvitaan erilaisia käytännön harjoitteita, niin sen takia mä olen itse pyrkinyt luomaan paljon erilaisia käytännön apukeinoja ja hahmotuskeinoja. Et jos ei oppilaalle kerro mitään, että mä puhun jostain kannurustoista tai kurkunpäästä, niin sitten me lähdetään hahmottaa niitä ihan uusilla tavoilla. Ja jokainen oppilas on erilainen, joten mä saan tavallaan aina uuden tavan tuoda sen asian esille. Eli jokainen oppilas rikastuttaa myös mun omaa osaamista. Ja musta se on mahtavaa ja palkitsevinta tässä työssä, että mä onnistun tekemään jotain ihan uudella tavalla. Ja mä näen, miten se mun valmennettava kehittyy ja hyötyy siitä.